No niin, tervetuloa vuoden työnantaja-podcastiin. Tässä sarjassa me haastatellaan Pirkanmaan alueella toimivia yrityksiä ja sukelletaan vähän siihen, että mitä hyvä työnantajuus tarkoittaa. Millaisia kulttuureja, arjen tekoja ja oivalluksia eri työyhteisöjen taustalla löytyykään. Vuoden työnantajakilpailu on Tammerkosken Nuorkauppakamarin järjestämä vuosittainen kilpailu ja sitä on järjestetty jo vuodesta 1983. Tämän kilpailun tekee erityiseksi se, että yritykset voi osallistua tähän vaan, jos työntekijät itse ilmoittaa yrityksen kilpailuun. Hakuaika on aina näin loppuvuodesta ja vuoden 2025 vuoden työnantaja palkitaan sitten tammikuussa 2026. Hyvä työnantajuus on enemmän kuin pelkkä henkilöstöetu. Se on kilpailuvaltti ja ehdottomasti myös menestystekijä. Tässä podcastissa kuullaan tarinoita ja kokemuksia suoraan niiltä, jotka tekevät sen mahdolliseksi. Minä olen Anna Pursiainen ja edustan Tammerkosken Nuorkauppakamaria ja toimin podcastissa tänään haastattelijana. Ja tänään meillä on vieraana Aito Säästöpankin Tampereen konttorilta Anna-Mari Mansukoski, Aito Säästöpankin paikallisjohtaja ja säästöpankkiiri. Hieno titteli. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos paljon. Mukava olla täällä teidän kanssa. Me ollaan täällä Hämeenkatu 5, teidän suhteellisen uudessa konttorissa tänään. On hienon näköinen. Kiitos. Joo, 3 vuotta ollaan näissä tiloissa oltu ja täällä on kyllä vähän puolueellisesti usein sanon, että kylän komein konttori, niin ehkä voit sen allekirjoittaa. Joo. Legendaarisella paikalla, kyllä. No ehdottomasti halutaan tietää lisää vähän, että mikä on Aito Säästöpankin tarina, mistä on lähtöisin ja miten sä oot itse päätynyt Aito Säästöpankille? No Aito Säästöpankki on osa säästöpankkiryhmää ja tällaisenään 2010 on Aito Säästöpankki syntynyt, kun Ikaalisten ja Luopioisten säästöpankit yhdistyivät. Sittemmin ollaan pankkina kasvettu. Me ollaan 2020 fuusioiduttu Huittisten säästöpankin kanssa, vuonna 2022 sitten Ylihärmän säästöpankin kanssa. Eli ollaan saatu Etelä-Pohjanmaa ja Satakunta tähän Pirkanmaan kaveriksi ja nyt sitten viime syksynä lähdettiin vielä tonne Varsinais-Suomeen, eli otettiin vielä Turkua haltuun ja nyt meillä on sitten myöskin siellä upea hieno konttori auki. Paljon on kaikkia uudistuksia tapahtunut. Paljon teillä on henkilöstöä? No meitä on noin 150 tänä päivänä. Joo. Ja sä oot itse ollut yli 10 vuotta jo. Joo, kyllä. Mä oon 2013 tullut Aito Säästöpankkiin ja ollut onnekas, että olen saanut tehdä erilaisia rooleja tässä matkan varrella ja tällä hetkellä tosiaan toimin tässä Tampereella paikallisjohtajana. Hienoa. Totta kai nyt kun toi podcastin aihe on tämä työnantajuus, niin kerro vähän, että minkälainen Aito Säästöpankki on sun yli 10 vuoden historian aikana, niin minkälainen se on työnantajana? No Aito Säästöpankki on mun mielestä hyvin tarmokas ja välittävä työnantaja. Ja tarmokkuudella tarkoitan sitä, että meillä on ollaan tietysti niin kuin tehdään tätä tärkeää työtä täällä jokaisena päivänä niin, että meidän kuitenkin niin kuin kaikkien omat persoonat saa näkyä. Että meillä ei ole semmoista pönötyskulttuuria laisinkaan, vaan tehdään tosiaan ihan sillain niin kuin hyvällä meiningillä, hyvällä hengellä. Mutta totta kai, koska asia on niin sanotusti vakava, minkä parissa ollaan, niin sitten kuitenkin niin kuin tosissamme tätä työtä teemme. Ja välittävyys ehkä sitten tulee just siitä semmoisesta meidän johtamiskulttuurista ja siitä semmoisesta työystävyydestä, mistä me täällä paljon puhutaan. Joo, nyt ollaan ehkä sille asian ytimessä, koska ehkä niin kuin ulkopuoliselle ihmiselle pankkimaailma kuulostaa se on tosi säänneltyä totta kai, ja siinä niin kuin sanoitkin, se on niin kuin vakavan aiheen äärellä, mutta toisaalta myös niin kuin aina mahdollistaa ihmisille isoja elämänvaiheita ja hankintoja ja kaikkea tällaista, että on tosi tärkeä kumppani, mutta just se, että ulkopuolisen silmin se saattaa vaikuttaa semmoiselta just vähän niin kuin jäykähköltä ehkä, mutta sä sanoit, että teillä on semmoinen niin kuin kannustava ilmapiiri, niin pystytkö sä vähän sitä avaamaan, että miten se esimerkiksi tulee ilmi?
No kyllä varmasti se semmoinen niin kuin sen tavallaan niin kuin ihan strategian kautta. Toki meidän strategian ytimessä on sana aito ystävä ja se näkyy meillä kyllä sitten täällä niin kuin työyhteisössä. Toki me halutaan sitä myös välittää sinne ulospäin, eli meidän asiakkaille ja sidosryhmille ja kumppaneille. Mutta kyllä se semmoinen aidon ystävyyden hengessä, kun tätä työtä tehdään, niin se luo vähän niin kuin raamejakin siihen semmoiseen välittämisen kulttuuriin ja siihen, että niin kuin yhdessä tuumin tätä tehdään, että ei ole niin, että puskettaisiin tässä kyynärpäätaktiikalla, vaan se, että mennään niin kuin hyvällä meiningillä, tarmokkaasti ja kuitenkin niin kuin määrätietoisesti koko ajan eteenpäin, mutta niin, että pidetään koko ajan niin kuin yhtä semmoinen niin kuin sama rintamasuunta kavereiden kanssa, niin mä uskon, että siitä tulee aina hyvä ja paras lopputulos. Kyllä. Joo, ja ylipäätänsä jos miettii niin kuin pankkialaa, on paljon tapahtunut muutoksia, on digitalisaatiota, sääntelyt ja kaikki tämmöinen ihan, ja varmaan asiakaskäyttäytyminenkin. Että sunkin kanssa puhuttiin se, että kuinka usein käydään niin kuin enää fyysisesti siellä konttorilla ja kuinka sitten just tämä asiakaspalvelun niin kuin vaikuttavuus etänä, niin kuin miten se on mahdollista ylläpitää. Niin miten sä koet, kun sä näet sen asian ihan niin kuin suoraan täältä sisältä, niin miten tähän muutokseen adaptoituminen näkyy teillä Aito-säästöpankilta? No näkyy tietysti niin, että tässä tänä päivänä ollaan ja niin kuin vahvasti porskutetaan eteenpäin. Että kyllähän toki niin kuin just mitä nyt mainitsitkin, sääntely, digitalisaatio, asiakaskäyttäytymisen muutos, ne on isoja juttuja, eikä ne koskaan varmasti valmiiksi tule, vaan että tavallaan muutosmatka jatkuu niiden osalta jatkuvasti. Digitalisaatio on tuonut meille ihan hirmu paljon mahdollisuuksia. Toki se on niin kuin myöskin vaikuttanut siihen, että sääntely on täytynyt muuttaa, koska se on tuonut niin paljon myöskin vähän ehkä semmoista haittapuolta tullessansa. Asiakaskäyttäytyminen on muuttunut just siitä perinteisistä konttoriasioinnista ja siitä, että rahaa haettiin täältä pankin tiskiltä, niin toki siihen, että nyt pääosin kaikki hoituu etänä verkon kautta, niin onhan ne isoja juttuja ollut, mutta tavallaan se on sitä semmoisen niin kuin muunkin maailman niin kuin kehittymisen ohella tapahtunutta muutosta, minkä kanssa me ollaan täällä eletty. Joo. No nyt sitten kun tälleen työnantajan näkövinkkelistä taas mietitään, niin miten sä näet sen, että miten tämä on vaikuttanut työntekijöihin? Ei vaan siihen niin kuin asiakkaan niin kuin näkövinkkelistä, vaan se, että niin kuin työntekijöihin arjessa ja siihen työn suorittamiseen näillä uusilla raameilla. No on, tietysti vaikutukset on ollut isoja ja on vaatinut ja vaatii edelleenkin tästä niin kauan kuin työelämässä ollaan, niin varmasti meiltä kaikilta sitä, että on kyvykkyyttä uudistaa omia toimintatapoja ja vähän ehkä niin kuin haastaa omia ajatuksiakin välillä siitä, että miksi jotain uutta tehdään ja joskus varsinkin ehkä täytyy enemmän vähän itsellekin perustella, että miksi nyt joku uusi juttu täytyy sitten saada tästä hyvin toimimaan. Mutta kuitenkin ehkä semmoinen perusajattelu, kun sen pitää siinä, että aina kun joku muuttuu, niin sillä pyritään johonkin parempaan lopputulokseen, sujuvampaan tai tehokkaampaan tai asiakkaalle turvallisempaan palveluun tai tuotteeseen, niin kyllä se on ehkä se semmoinen niin kuin ajatusmalli. Mutta se, että toki se haastaa meitä myöskin siinä niin kuin jatkuvan semmoisen tietotulvan kanssa, että meidän täytyy omaksua ihan hirveästi koko ajan uutta. Sääntely ei ihan hirveästi anna armoa, jos näin voisi sanoa. Ja se on toki kaikkien meidän ihmisten turvaksi, että sääntely on tiukkaa ja siinä ei harmaata aluetta ole, että ne on niin kuin tehtävä by the book ja se on toki myöskin niin kuin ihan koko meidän alaan niin kuin tärkeästi liittyvä osa, että me ollaan luotettava ja pyritään niin kuin edelleen jatkamaankin niin, että pankit koetaan luotettavana, niin se on tosi tärkeä juttu. Joo, ja tämä varmaan on lisännyt jollain tavalla erilaisia koulutustarpeita tai se, että ihmiset osaa niin kuin miettiä ylipäätänsä, että miten vaikka turvataan just tämä, en tiedä, itselle tulee mieleen vaikka tunnistautuminen ja kaikki just tällaiset, näin. Että niitähän on myös kehitetty moneen eri suuntaan. Kyllä. Miten, onko teillä ollut jotain tiettyä sellaista, niin kuin mistä te näette, että okei, tämä on ollut meille tärkein niin kuin asia, että onneksi me tehtiin tämmöinen, että teidän niin kuin työntekijät on pystynyt sitten adaptoitumaan? Joo, meillä on siis ihan tämmöisiä vuosittaisia koulutusvaateita, mitä pitää ylläpitää osaamista tietyllä tasolla ja niin kuin aiheskaala on hyvin laaja ja toki just tämä tämmöiset niin kuin digiturvallisuuteen liittyvät asiat on nyt ehkä niin kuin,
No on ne nyt tietysti ollut jo vuosikausia, mutta nyt tuntuu, että ne on taas niin kuin ehkä enemmän semmoinen niin kuin ihmisten huulilla. Ja toki sitten täällä myöskin meillä näkyy, että just kun puhuttiin siitä, että digitalisaatio ja asiakaskäyttäytyminen on muuttunut, niin valitettavasti myöskin vähän toi rikollisuus on muuttanut muotonsa ja sehän haastaa meitä ihan hirveän paljon. Että semmoista niin kuin vähän erityyppistä asiakaskäyttäytymisen muutosta vaaditaan tässä kohtaa, kun meidän kaikkien täytyy olla tosi skarppina ja hereillä siellä esimerkiksi verkossa, kun tehdään ostoja tai tunnistaudutaan just kolmansien osapuolien palveluihin, niin se, että niin tämä vaatii niin kuin sekä meiltä kaikilta henkilöiltä, mutta toki myöskin sit pankeilta sitä, että me ollaan ajan hermolla ja osaaminen meillä täällä toimihenkilöillä on just niin hyvällä tasolla kuin se vaaditaan. Ootko törmännyt johonkin uuteen riskiin nyt tässä tämän kaiken kehityksen myötä, mikä näyttäytyy arjessa näiden lisäksi just näiden turvallisuushaasteiden? No ei ehkä niinkään uusi, mutta kyllä niitä keinoja selkeästi noi rikolliset löytää saada kalasteltua esimerkiksi niitä verkkopankkitunnuksia ja se, että kun niin kuin valitettavasti se osaaminen sielläkin puolella koko ajan karttuu, niin pystytään niitä ikään kuin tämmöisiä haitta- ja huijausohjelmia niin paljon jollain tavalla. En ymmärrä itsekään yhtään niin paljon siitä, että miten se on mahdollista niihin niin paljon saada tavallaan semmoista niin kuin todenmukaisuutta, että niitä huijauksia pääsee tapahtumaan, mutta että kyllä niitä keinoja selkeästi siellä koko ajan on ja valitettavan yleisiä ne myöskin on, että sitten vaarantuu. No mitäs sitten, niin kun tosiaan puhuttiin siitä, että pankkimaailmassa on tämmöiset tietyt perinteiset arvot ja varmaan kaikki niin kun asiakkaatkin tykkää siitä, että kun pankkiin mennään, niin se on aina ollut semmoinen, niin kun, että laitetaan siistit vaatteet ja näin. Niin miten te olette niin kun halunnut pitää kiinni tämmöisistä vähän niin kuin ehkä perinteisistä pankkimaailman arvoista tämän kaiken myllerryksen keskellä? Meillä on pitkä historia. Me ollaan säästöpankkiryhmänä toimittu yli 200 vuotta jo. Niin kyllä se perinteikkyys sieltä varmasti tulee ja meidän olemassaolon tarkoitus on omalla asiantuntijuudellamme mahdollistaa meidän asiakkaille parempi elämä ja olla tämmöinen niin kuin taloudellisen hyvinvoinnin ja vaurastumisen vastuullinen edistäjä, niin ei ne ole muuttunut miksikään, että samalla agendalla me tänä päivänäkin täällä toimitaan ja perinteikkyys tulee sitä kautta. Ja sitten toinen, mikä säästöpankkeja leimaa, on se, että me vaalitaan paikallisuutta. Ja edelleen tänä päivänä pidetään sitä kyllä hyvänä ja tärkeänä arvona, että paikallisesti esimerkiksi päätöksenteko on meillä läsnä, niin uskon, että se kannattelee meitä myöskin jatkossa. No miten sitten, jos mietitään vähän sitä niin kuin johtamisen näkövinkkelistä? Sulla on tässä totta kai paikallisjohtajana, sulla on oma tiimi ja teillä on paljon muutoksia ollut, hienoja kasvustoreja ja olette laajentunut, niin miten sä itse esimerkiksi määrittelet hyvän johtamisen? No mä ajattelen niin, että hyvä johtajuus koostuu empatiakyvystä, inhimillisyydestä ja sitten myöskin semmoisesta jämäkkyydestä. Että jos jämäkkyyttä ensin tuossa vähän pureksii, niin ajattelen vähän samalla tavalla kuin saan 2 lasta kasvattaa, että rajat on rakkautta. Että kyllä semmoinen, niin kuin, tietysti kulttuurin täytyy yrityksissä olla semmoinen, että kun ollaan niin kuin saavutettu luottamuksen taso ja keskustelukulttuuri on avoin ja tiedetään niin kuin selkeästi se, että mihinkä suuntaan me ollaan menossa, että strategia on kirkas ja tavoitteet on selkeät, niin silloin myöskin sitä semmoista vaatimustasoa voi pitää riittävällä tasolla. Ja sitten toisaalta mä ajattelen niin, että mikään, mihin liittyy vuorovaikutusta ihmisten kanssa, niin ei ole mahdollista, jos ei siinä ole semmoista empatiakykyä ja inhimillisyyttä läsnä, koska kuitenkin niin kauan kun johdetaan ihmistä, niin se inhimillisyys siellä on, että jos tekoälyä johtaa, niin sitten ei ehkä empatiaa ja inhimillisyyttä niinkään vaadita. Kyllä. Mutta kyllä mä ajattelen, että noi on niitä semmoisia teemoja. Mä itse asiassa luin tässä semmoisen artikkelin ihan vastikään, mikä oli jotenkin raflaava otsikko, mikä ehkä vähän sai mut sitten jollain tavalla triggeröityä. Niin, että empatia, se oli jotenkin näin, että empatiakykyiset johtajat pilaa työelämän tai joku tämmöinen.
Ja mä ajattelin, että okei, että mitä tunteita tämä herättää minussa, ja luin sen jutun, ja rohkenin kyllä vähän olla eri mieltä. Että mä ajattelen empatia vähän ehkä eri tavalla kuin niin, että se olisi tämmöistä niin kuin tunteiden kanssa vellomista, tai niin, että vellotaan asiassa pääsemättä siitä eteenpäin. Että mä ajattelen just sillä tavalla, että meillä täytyy niin kuin johtajilla, niin kuin kaikilla muillakin vuorovaikutustilanteissa, niin olla kykyä kyllä niin kuin tavallaan lukea ihmistä ja vastapuolta ja sitä kautta sitten niin kuin ehkä löytää myöskin ne semmoiset oikeat hetket ja keinot sitten myös päästä eteenpäin. Tuo on aika hyvin kiteytetty. Se on aika haasteellista, jos ei pysty tavallaan niin kuin tunnistamaan toisen vastapuolen vaikka niin kuin tunnetilaa tai Just ymmärtämään yhtään. Että on se raju statementti sanoa, että empatiakyky ei olisi hyvä piirre mun mielestä siis. Ja kun paljon puhutaan siitä, että niin kuin eri johtajuustyyleistä ylipäätänsäkin ja puhutaan vaikka niin kuin, naisten ja miesten johtamistyyli-eroista. Mun mielestä on hyvä, että tavallaan sekoitetaan vähän just ehkä haastetaan niitä tiettyjä johtamismalleja. Kyllä. Ja tuodaan sitä niin kuin lämpöä ja niin kuin rakkaudella johtamista niin sanotusti myös siihen, mutta niin kuin säkin sanoit, niin rajat pitää olla ja se, että työelämä vaatii kuitenkin meiltä kaikilta aina myös niin kuin, tulee haasteellisia tilanteita ja tulee stressaavia hetkiä, mutta sitten, että se balanssi siellä sitten pysyy. Just niin näin. mikä onko teillä täällä tai onko sulla henkilökohtaisesti niin kuin sun tiimille jotain tämmöistä, mitä sä näet, että esimerkiksi hyvin hitsaa teitä yhteen? Onko teillä jotain tämmöisiä niin kuin tapoja tai teettekö te yhdessä jotain työn ulkopuolella? Mikä on pankkimaailman tämmöinen kulttuuri? No ne on varmaan hyvin tiimikohtaisia asioita kyllä. Mua alkoi hymyilyttää, kun sanoit, että onko meillä joku tapa. Mä yritin luoda vähän semmoista tapaa meidän aamupalavereihin, mutta me tehtiin sen vaan kerran ja sitten mä ymmärsin. Mä luin peliä, että okei, ei tehdä tätä enää. Mä ajattelin, että tanssitaan vähän. Että aloitetaan tämä aamu sillä lailla, että mä pistin jonkun Suomi-hitin soimaan. Ja sitten meillä oli osa tässä neukkarissa ja osa oli linjoilla. Ja kyllä niin kuin kaikki heittäytyi ja siinä vähän aikaa jortsuttiin ja sitten, no niin, kiitos. Ja mennään aiheeseen. Ehkä se meillä ihan tavaksi. Palautetta, että ei enää. Ei palautetta, mutta tässä kun mä oon joskus sitä kysellyt, että hei, pitäisikö taas tanssia, niin kyllä mä oon sitten ymmärtänyt, että ei tanssita mennään. No, mutta hauska, toi jää elämään varmaan ikuisesti teille semmoinen. Että, mutta varmaan niin kuin meidän tiimissä on se, että ollaan tosi onnekkaita siitä, tai niin kuin siinä mielessä, että meillä on porukka tosi sitoutunutta ja me ollaan niin kuin alusta lähtien, kun mä oon tullut tähän rooliin, niin me ollaan puhuttu tosi avoimesti asioista ja luotu sitä semmoista psykologista turvallisuutta siihen, että tässä, jos jossain, niin tässä porukassa on se tuki ja turva ja tavallaan se tsemppihenki niin kuin jatkuvasti. Kyllä. Mitä tahansa tämä arki tuo tullessaan. Niin, ja se on semmoinen, mikä ihan varmasti kyllä näkyy ja tuntuu niin kuin kaikissa meissä tiimiläisissä. Niin ja kuitenkin varmaan joutuu niin kuin asiakastyössä myös kohtaamaan pettymyksiä ja onnistumisia ja ollaan elämän vaikeittenkin asioiden äärellä, että tavallaan sitten pystyy purkaan sitä ja tiimi on tukena, niin se on kyllä varmasti tosi tärkeää. On. Mitäs sitten nyt, kun on ollut puhetta näistä teidänkin niin kuin, brändimuutoksista, eteenpäin viemisistä, laajentumisista ja niin kuin ylipäätänsä kasvamisesta, niin miten muutoksen siellä ytimessä, niin miten pidetään kiinni siitä, että niin kuin koko tiimi pysyy mukana siinä ja on innoissaan siitä ja niin kuin tukee sitä yrityksen strategiaa ja sitä, mihin halutaan mennä? No vähän mälsää, kun mä jatkuvasti sanon samaa asiaa, mutta niin kuin keskustelemalla. Joo. Siis se, että muutosjohtamisen teoriaa kun lukee, niin viestintä ja toistot on ne, mitä sielläkin keskiössä on. Mutta itse niin kuin, tavallaan muutosjohtamista pidän vähän semmoisena ehkä vanhanaikaisena terminä tai ajattelutapana. Että musta tuntuu, että just niin kuin tuossa puhuttiinkin, että jatkuvaa muutostahan tämä on ollut ja kaikilta meiltä työelämässä olevilta vaaditaan kyvykkyyttä uudistaa ja haastaa niitä omia toimintatapoja ja ajatteluaan. Mutta varmasti siis se, että nimenomaan että me ollaan kirkastettu strategiaa ja tavoitteet on selkeät, me puhutaan, keskustellaan, tiimipalaverista tiedotetaan ehkä asiaa, mutta sittenhän se on paljon esihenkilötyönkin vastuulla, että kuinka yksilö sitoutuu ja niin kuin tavallaan ostaa sen ajatuksen, mikä se milloinkin sitten on, että
se on semmoinen mun mielestä niin kuin kahden kauppa, että henkilöstöltä ja niin kuin meiltä kaikilta niin vaaditaan just sitä semmoista, niin kuin, no varmaan just se muutoskyvykkyys niin kuin luonteessa, osaamisvaade ehkä jo tänä päivänä ja sitten toisaalta just se, että millä tavalla se asia sitten niin kuin palastellaan ja perustellaan. Se on ehkä se ydin. Mites nyt sitten, kun sä oot ollut yli 10 vuotta mukana tässä Aito Säästöpankin matkassa ja varmasti on sillekin matkalla, jos nyt lähdetään ihan nämä talouskriisit ja koronat ja mitä kaikkea siinä on ollut. Tuleeko sulla mieleen itselle jotain semmoista ehkä enemmänkin henkilökohtaista, semmoista jotain muutosta tai jotain tilannetta, missä sä hetken aikaa olit silleen, että oho, että mihin tästä nyt mennään. Että kun kaikki me ollaan oltu tässä maailman myllerryksessä, mutta varmasti sitten jotain omiakin semmoisia kohtia on ollut. No kyllä varmaan ne on ehkä ensimmäinen fuusio varsinkin, minkä oli itse tässä talossa näkemässä, niin se oli varmaan semmoinen hetki, mikä niin kuin ensimmäisen kerran isommin vaikutti siihen, että tuli kokonaan niin kuin uutta toimialuetta. Et me oltiin Pirkanmaalla toimittu niin kauan ja tavallaan täällä, kun itse on asunut ja syntynyt, niin tuntee nämä nurkat aika hyvin, mutta sitten yhtäkkiä ollaankin Satakunnassa ja tiimipalaverissa puhutaankin poria. Ai, se on paha. Kyllä porilaisten kanssa pärjää ihan hyvin. Mutta joo, siis varmaan semmoisia, mutta sitten taas tavallaan se, että yhtä lailla niin samanhenkistä väkeä sieltä tuli ja me tavallaan myöskin sitten mentiin siihen heidän porukkaan mukaan, että aika nopeasti ne ehkä sitten semmoiset niin kuin jännittävät ajatukset tai aatokset siitä sitten kaikkos kuitenkin, että kun näki, että vitsi, että nyt vaan sitten isommalla porukalla ja samaa hommaa, business as usual. Kyllä. Jatkuu, niin. Joo, siis saa kyllä ehdottomasti semmoisen niin kuin fiiliksen, että teillä on oikeasti niin kuin, no mun mielestä pitkä työurakin aina kertoo siitä, että jos on ollut pitkään talossa ja tavallaan se, että on ollut niitä muutoksia, on päästy eteenpäin niistä, niin se on aina hieno kuulla ja sehän kertoo jo jotain siitä. Mites niin, jos nyt mietitään koko niin kuin konsernia tai koko tätä teidän aluetta, niin onko joku semmoinen laajempi muutosprojekti, mitä te olette nyt tehnyt tässä ihan viime aikoina, mikä on jäänyt sulla mieleen? Ei tarvitse olla henkilökohtaisesti sun, mutta joku talossa, jonkun muun. No meillä itse asiassa on iso liiketoimintauudistus käynnissä ryhmässä tällä hetkellä. Ja se tietysti tuo tullessansa sitten paljon meille uutta ja toivottavasti myös hyvin nopeasti saadaan se integroitua meidän arkeen ja myös niin, että se näkyy asiakkaille. Mutta yksi iso projekti tähän uudistukseenkin liittyen, niin me jalkautettiin meidän strategiaa tänä vuonna säästöpankkiryhmässä niin, että me pelattiin se lautapelien kautta. Ja se on ollut, jos ei nyt mikään niin sanotusti muutosprosessi tai tämän kaltainen asia, mutta ihan timanttinen projekti, missä on saanut olla mukana ja seurata sen läheltä. Ja täällä meidän Aito Säästöpankissa sit vetää myöskin sen peliturneen tänne meidän porukalle, niin se on upea. Tämä kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Pystytkö sä avaamaan tätä vähän, että mitä tarkoittaa lautapeli? No voi vitsi, mielelläni avaan tätä. Joo, siis koko säästöpankkiryhmään luotiin uusi strategia ja sitten lähti porukat miettimään, että millä tavalla sitä sitten lähdettäisiin jalkauttaa niin, että saadaan niin kuin joka ikinen yksilö sitten sitoutumaan siihen ja tavallaan niin kuin miettii ja niin kuin pureksiin asioita oman roolin kautta. Ja lautapeli siitä sitten muodostui ja siis ihan rehellinen lautapeli, missä on noppa ja ukkelit ja poletit ja niin me sitten pelattiin Aito Säästöpankissa 4 tämmöistä noin 40 hengen pelitapahtumaa. Me rakennettiin peliluola konttoreihin ja sitten 4 hengen porukoissa käytiin näitä strategisia painopisteitä läpi. Ja se oli tosi mielenkiintoinen se toteutustapa siinä, että oli ajateltu, on tosiaan niin kuin 5 tämmöistä niin kuin painopistettä ja niistä jokaisesta oli luotu erilaisia väitteitä, jotka oli kaikki oikeita. Eli yhtään väärää vastausta ei ollut. Ja jokainen pelaaja mietti aina kunkin teeman kohdalla, että mikä on se semmoinen väite, mikä on eniten itseä lähellä tai niin kuin puhuttelee tai ajattelee, että vaatisi niin kuin kovasti panostusta. Ja sitä kautta sitten lähti aina pöytäryhmät keskustelemaan ja lopulta hyvien neuvottelutaitojen kautta piti löytää sitten pöytäryhmän yksi väite, minkä sitten esiteltiin sitten muulle porukalle. Eli siis tosi tämmöinen siis koko päivän kestävä pelitapahtuma ja kaikki aiheet käytiin läpi samalla teemalla ja samalla tavalla.
Ja ne oli ihan huippuhienot päivät kyllä, enkä ole kuullut kyllä koskaan kenenkään puhuvan strategian jalkauttamisesta sillä tavalla ja niin jotenkin innostuneesti, kun sen jälkeen meidän porukalta kuuli. Siis ei kuulosta yhtään sellaista kuivalta strategian jalkauttamispäivältä, missä menee vaan presentaatiota ja kaikki nyökyttelee siellä yhteisymmärryksessä. Mutta siis tämähän on erittäin hyvä esimerkki siitä, että maailma muuttuu ja keksitään jotain uutta. Ja pitää muuttua. Kyllä, just näin. Ja tavallaan se, että miten työntekijänä sä pystyt adaptoitumaan siihen, että tämä on se strategia. Mä otan sen osaksi mun arkipäivää. Niin näähän on huikea esimerkki. En ole ennen kuullut, mutta niin kuulostaa tosi hauskalta. Ja se, että niin kun se tehdään yhdessä, ettei se jää semmoiseksi ilmaan leijuvaksi. Just näin. Otsikkotasolle pelkästään vaan. Nimenomaan, joo. No mitäs nyt sitten sun kokemuksen myötä ja mitä sä oot täällä niin sun työurallasi tehnyt, niin onko tullut jotain sellaista, mitä sä oot huomannut, että tämä toimii aina? Että jos mietitään, että haluaisit antaa vaikka vinkkiä jollekin muulle yritykselle tai yritysjohtajalle tai tiimin vetäjälle, joka on muutoksen kourissa ja siellä on paljon vanhoja tapoja ja siellä on paljon haasteita, ehkä jopa vastarintaa näille muutoksille, niin mikä on sun tämmöinen vinkki tai ajatus, mitä sä haluaisit jakaa muille? No, muutosvastarinta on semmoinen sana, mikä mua itse asiassa jopa vähän ärsyttää tänä päivänä. Ja mä perustelen sen, koska mä ajattelen kyllä niin, että onko semmoista oikeasti. Että tavallaan musta se, niin kuin, että jos sanotaan noin, niin se vaikuttaa vähän siltä, että heitetään vastuu vaan sinne niin kuin kuulijan puolelle. Niin. Ja että ehkä kuitenkin meitä on vaan ihmisiä, jotka elää vähän eri temmossa, eri tavalla niin kuin kykyä ottaa vastaan ja just nimenomaan niin kuin tavallaan implementoida jotain uutta siihen omaan arkeensa. Että mun mielestä se on niin kuin vuoropuhelua, on se muutos mikä tahansa. Niin, ja se just niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että aika paljon on lähiesihenkilöistä kiinni se, että kuinka yksilöä sitoutetaan muutokseen. Ja se, että ei voida ajatella niin, että yksi kerta slideshow ja that's it, että varmaan sitten voi joku käyttää sitä termiä muutosvastarinta, mutta se ei varmasti ole semmoinen tapa, mikä toimii. Että ehkä se mun vinkki on varmaan se, että se täytyy vaan niin kuin toistojen kautta ja niin kuin varmasti esihenkilöt hyvin tuntee omat porukkansa, niin miettiä se ihan niin kuin persoonakohtaisesti, että millä tavalla kukin on niin kuin omaksumiskykyinen ja ei pikavoittoja ei varmasti ole mahdollista saada, nopea tie se ei ole, mutta niin mä ajattelen, että ennemmin otetaan vähän enemmän aikaa ja tehdään perustat hyvin kuntoon, niin sitten ihan varmasti kaikki muutokset niin kuin nopeammin myöskin tuottaa liiketoiminnallista tulosta. Niin, no siis ihan hyvä fakta, jos miettii niin kuin ihan sama missä tahansa elämässä niin kuin joku aihe, että jos sun pitää ymmärtää se asia, sun pitää niin kuin ajatella sitä ehkä ja perustaa sun omat mielipiteet siihen, mutta sitten se, että sä niin kuin oikeasti ymmärrät sen kokonaisuuden ja miksi jotain tehdään. Just näin. Se on kyllä tosi tärkeää, että ei tule vaan sitä nimenomaan fiilistä, että joku jossain on tehnyt päätöksen. Niin, ja nyt mun täytyy vaan tässä toimia. Nyt mun tarvii tehdä näin, että miksi mä teen. Juuri näin. Mutta toi on mun mielestä hieno esimerkki just siitä, että ei ole enää, tai yritetään murtaa sitä kulttuuria, että on se yritysjohto ja sitten tavallaan ne, jotka sitä toteuttaa, vaan se, että tuodaan niin kaikki osalliseksi sitä, niin just näin. Se kuulostaa kyllä hyvältä. Mitäs sitten, jos tähän loppuun tämmöinen tiivistys, jossa haluaisit Aito-säästöpankin hyvän tämmöisen työn antajuuden tiivistä. Paljon on nyt ollut puhetta siitä, että teillä on niin kuin nimenomaan se yhdessä tekemisen meininki ja niin kuin tuetaan toisia, avoin keskustelu, tämmöisiä niin kuin tosi hyviä. Mutta onko sulla joku semmoinen tiivistys, miten sä tiivistäisit tämän kaiken? Mä oon niin huono tiivistää mitään, kun mä ennemminkin rönsyilen. Me joku joskus on sanonut, että niin kuin tosissaan, mutta ei vakavissaan. Et se on ehkä semmoinen, mikä kuvaa aika hyvin tätä meidän touhua, että just niin kuin tuossa alussakin sanoin, että ei ole semmoista pönötyskulttuuria, että tehdään niin kuin määrätietoisesti
eteenpäin ja niin kuin tavallaan ymmärretään se semmoinen niin kuin just tämä meidän olemassaolon tarkoitus, miksi me täällä ollaan, mitä me halutaan meidän asiakkaille, mutta sitten muistetaan vähän pirskahdella siellä välissä ja niin kuin nauttia jokaisesta hyvistä pienistäkin onnistumisista ja sitten tukea toinen toistaan. Että kyllä mä ajattelen niin, että on niin kuin jokaisen esihenkilötyötä tekevän tai niin kuin vaikka yrittäjänkin, joka työllistää sitten henkilöitä, niin se semmoinen niin kuin johtajuus mun mielestä pitäisi perustua siihen, että on se semmoinen niin kuin intohimo niin kuin liiketoiminnan kehittämiseen ja kasvuun. Ja sitten toisaalta ymmärrys siitä, että se luodaan ja tehdään niin kuin terveellä pohjalla olevan henkilöstöjohtamisen kautta. Niin ja sitten se tarttuu, kun Kyllä, näkee, että siinä on ihmiset on aidosti mukana ja sä itse uskot siihen ja sä tuot sen sun oman persoonas siihen mukaan ja oikeasti välität, niin kyllähän se näkyy sitten. Mahtavaa. Hei, tämmöinen traditio. Viimeiseksi saat heittää yhden kysymyksen meidän seuraavalle haastateltavalle. Selvä. Ja se saa olla ihan mitä vaan, mitä ikinä olet keksinyt. No niin esitetään se kysymys sitten seuraavassa podcastissa. Selvä. No meillä tässä on just niin kuin aikaisemminkin puhuttu, että meillä on pitkiä työuria ja tietysti niin kuin tässä omassakin tiimissä on onnekas, että meillä on tämmöisiä 30, pian 40 vuotta uraa tehneitä ja sitten on toisaalta niitä myöskin, jotka on vasta ihan uran alkupuolella ja on selvää, että esihenkilötyössä täytyy vähän osata myöskin muokata sitä johtamistaan. Sitten vähän niin kuin eri henkilöiden mukaan. Ei välttämättä iänkään perusteella, mutta kuitenkin näin, että jonkun verran varmaan nyt työelämään tulevat sukupolvet on erilaisia. Niin mun kysymys olisi se, että mitäs me voitaisiin näiltä tuoreilta sukupolvilta oppia niin, että me voitaisiin sitten osata ehkä johtaa heitä myöskin sillä tavalla, kuin he haluavat. Erittäin hyvä kysymys. Yleensä musta tuntuu, että mediassa aina puhutaan siitä, että miten tämän tulevan sukupolven pitää adaptoitua työelämän sääntöihin, niin tämä on erittäin hyvä. Kyllä. Kääntää sen toisinpäin, koska sieltä tulee se seuraava. Mä ajattelen tässäkin, että kahden kauppa se on. Joo, just on näin. Siinäkin tilanteessa, kyllä. Hei, mahtavaa. Kiitos sulle. Ihanaa, että päästiin tänne käymään. Tämä on hieno toimisto. Kiitos. Ja ei muuta kuin onnea ja menestystä ja hyvää tiimityöskentelyä jatkoa. Kiitos oikein paljon.